hei vaan. Matkalle taas lähdössä ja tuli nyt sellainen pieni haaste tähän matkaan mukaan. Eli yritin tehdä lennolle siis check-inia vähän tässä ennakoiden, saada hyvät paikat ja silleen. Mut kone ilmoittaa, että mulla ei ole estalupa kunnossa ja estalupahan tarvitaan siis Yhdysvaltoihin. Pitää tehdä 72 tuntia ennen lähtöä. Mä olen tehnyt sen siis tammikuussa ja lupa ihan löytyy kyllä ja se on hyväksytty, mutta lentoyhtiö ei jostain syystä ole niinku ehkä saanut sitä tai se ei ole johonkin järjestelmiin tullut. Voin kyllä todeta, että pikkasen kylmäs niin sanotusti. Mä oon maksanut sen PayPalilla ja siitä löytyy faktaa ja sitten onneksi löysin sen myös tuolta netin syövereistä sen luvan, eli se on kyllä mulle myönnetty myös matkakumppanille. En ole tätä uskaltanut edes vielä kertoa, ettei tuu sydämen tykytyksiä. Mut joo, tämmöstä. Nyt täytyy sitten vielä yrittää sitä lähtöselvitystä tehdä. Siellä takapiruna on peukun pitäjä. Ja siis tämähän johti siihen, kun tänään on siis sunnuntai ja mun tarvitsisi sit niinku soittaa tonne Jenkkeihin, sinne heidän kotimaan jonnekin juttuihin tästä näin nyt saman tien, niin enhän mä kyllä viitti. Ja sit tässä kävi kyllä silleen, että Olka ja Sami meni kirpputorille, Kevin jäi mua tsemppaamaan ja mä jäin siis paitsi kirppiskierroksesta, eli näillä kantimilla mennään nyt sitten huomenna kohti lentoa. Joo, moi. No niin, nyt sitten kävi niin, että Esta löytyi. Finnairille tuli soitettua ja tosiaan passin kirjain oli mennyt vähän väärin. Eli oma muka. Yleensä näin. Oma muka. No niin, nyt mä olen sitten satamaan menossa ja täältä tulee juhlaväki vastaan ja mä olen hyppäämässä sitten sinne heidän sijasta. Nyt katsellaan. Just tsekkasin tossa, että aikamoiset puheluhinnat on sitten siellä Jenkkilässä. Mutta niin täytyy muistaa, että ei parane ehkä näitä videoitakaan latailla muuta kuin sitten vasta Fifin äärellä. Mut katsellaan. Nyt mä menen tonne terminaalin sisään. No niin, täällä hytissä. Tää on tämmönen pikkolohytti, eli 2 sänkyä ainoastaan. Saan valita siis ylä- vai alasänky. Ihan voi itse päättää, kumpaan sujahtaa nukkumaan. Yläsänky, alasänky ja veski. Siellä on putsblank. Kaikki. Kyllä. Ja tiesitkö muuten, että 70 tonnia säästyy vuodessa paperia, kun ei tehdä sitä paperista julkaisua enää tarjouksista. Kyllä. Nyt mä ajattelin lähteä vielä kattoo vähän laivaa. Näin turkulaisenahan tuttuja nämä laivaristeilyt on. Mut silti vois käydä vähän kattoo. Täällä onkin tämmöiset selkeästi korkeimmat reunat. Eli tonne merelle ei pääse niin vaan kurkistelemaan.